tietää luento julkisuudesta sekä sisällön tuottamisesta. Kannattaako julkisuuteen mennä ja mitä on tänä päivänä julkisuus? Sosiaalinen media on tehnyt aika paljon sen selväksi, että tänä päivänä julkisuus on paljon muutakin kuin että on juttu lehdessä, saat 5 minuuttia televisiossa tai radiossa. Tänä päivänä aika paljon persoonaa rakennetaan sosiaalisen medioiden varaa. Ihmisten suuri osa omaa elämää tulee Facebookiin. Ja jos ihmiset olisivat kysyneet 5 vuotta sitten, että kerrot sä julkisesti netissä tällaisista asioista, mitä nyt kerrot, tai kuvaatko sellaista, mitä kuvaat, mitä tänä päivänä tulee, ei kukaan olisi sanonut. Eli kannattaako julkisuuteen mennä vai ei? No pääsääntöisesti mun mielestä niin syyttää ei pidä mennä. Et jos sä kirjoitat kirjan, perustat firmaan, pelastat lapsen, niin sit sulla on ihan hyvä syy olla julkisuudessa. Mutta että niin kuin nämä Big Brother-kaverit ja Seiskan nämä tähtitytöt ja nämä, että julkisuudessa vaan sen takia, että ollaan julkisuudessa, niin se on mun mielestä typerää. Koska se ei anna sulle mitään, se ei vie sua minnekään. Ja jos sä meet tällaisia tosi TV-ohjelmia niin kuin Voice tai The Voice of Finland, tai siis Voice of Finland tai Idols, niin sä saat paljon näkyvyyttä, kun ne sopimukset on sellaisia, että käytännössä tuotantoyhtiö tulee omistaa sun elämän. Se sanoo, mitä haastattelu pitää antaa, mitä sä saat tehdä ja mitä sä et saa tehdä. Ja kaikkein tärkein, valtaosa siitä, mitä sä tienaat, menee ihan toisiin taskuihin. Eli noihin tosi TV-ohjelmien noihin osallistumisessa, niin susta kyllä tulee hetkeksi joku, kunnes tulee toinen kausi, jolloin sä et ole enää mitään. Mutta se näkyvyys, minkä sä saat hetkeksi ja sillä saat tehtyä rahaa, niin sulle ei aika pian prosenttiosuus, mistä verottaja vie omansa. Että sen takia mä en kyllä menisi näihin tosi TV-ohjelmiin. Mutta siis jokainenhan haluaa tänä päivänä olla jotain. Ja nyt on esimerkiksi mun mielestä Suomessa nämä dokumentit lähtenyt aika vihaseen nousemaan. On Renderspotting ja nyt on tämä Kovasika-juttu. Niin periaatteessa jokainen ihmisellä on mielenkiintoinen tarina. Periaatteessa jokainen on mielenkiintoinen ihminen ja sen elämässä on tapahtunut asioita. Ja jos ne on vielä tallennettu videokameralla sun muuta, niin sitten on kyse vaan siitä, että kuinka hyvin sä osaat editoida. Ja kyllä mun mielestä niin kun sun täytyy tuoda itseäsi tykö muiden ihmisten luo, jos sä haluat saavuttaa jotain. Jos haluat kirjoittaa kirjan, tehdä elokuvan, menestyä urheilussa, niin julkisuudessa on oltava. Mun mielestä pointti on se, että koita hallita sitä julkisuutta ja näkyvyyttä niin paljon omin ehdoin kuin se on mahdollista. Käytä Facebookia, YouTubea, sosiaalisia medioita, omia videokameroita. Että koita kaikki mitä sä teet, niin koita jättää ne tekijänoikeudellinen materiaali niin tiukasti omiin käsiin kuin on mahdollista. Pie videoblogi ja niin poispäin. Että jos lähtee valtamedian kanssa menemään, niin niille jää tekijänoikeudet. Ja niin kuin mä olin Popkultissa, niin tunnin haastattelu, josta oli pätkästy 2 minuuttia, joka laitettiin täysin niin kuin väärässä asiayhteydessä esille. Mä en voinut vaikuttaa siihen mitenkään. Nyt tää klippi, mä tein tän täysin omin ehdoin, jakelen YouTuben kautta. Kukaan ei voi tällä klipillä yhtään mitään ja kaikki tekijänoikeudet jää mulle. Että ainoa, mikä mulla on ongelma, mä en osaa editoida, että mullahan on tosi tiukkaa kamaa ja mä en ole Suomen media-alan yksi mielenkiintoisempia jätkiä. Kukaan lähtee niin tiukas lähtökohdista kuin minä. Mut sit siinä on myös se, että mä oon aika helvetin ehdoton ja aika kompromissia tekemätön kaveri, niin siitä maksetaan oma hintansa. Mutta joo, siis jokainenhan haluaa olla jotain ja siitä just perustuu nämä kouluampujat ja riihimäät ja nää, että suomalainen mies ei enää pysty rakentamaan elämänsä tehtaan ja poliitikkojen ja vanhojen uskomusten varaan. Ja se haluaa jättää jälkensä kumminkin niin kuin historiaan tai haluaa tulla muiden ihmisten tietoisuuteen, niin toi on se negatiivinen malli, jota 7 päivää lehdet ruokkii vallan loistavasti. Ja niin kuin Jokela oli hyvä esimerkki, niin Seiskahan laittoi Jokelan ja Kauhajoen tekijät lööppiin. Ja nyt kun tuli Riihimäen kaveri, niin ne laittoi Riihimäen kaverin lööppiin. Ja paljon vetoa, niin meillä on 2 kuukauden päästä asuuskouluampuja. Kiitos 7 päivää lehden. Että julkisuuteen ei kannata mun mielestä mennä muiden ehdon, vaan omin ehdon. Ja omineenoin se tarkoittaa silloin sitä, että se on raskaampi työ, koska sun pitää kerätä se yleisö sosiaalisten medioiden kautta. Mutta Samuli Torssonen ja Timo Vuorensola ja Iron Sky-kumppanit onnistu siinä.
Ja se oli kanssa mun mielestä erittäin tärkeää, että ne identifoi itsensä julkisuudessa siihen, mitä ne teki. Ne ei hake julkisuutta itselleen, vaan ensin Star Trekille ja sen jälkeen Aeroskaille ja nyt muille projekteille. Ja se on mun mielestä, että mun mielestä ihmisen pitää yrittää saavuttaa jotain. Kannattaa yrittää elää positiivisesti semmoinen elämä, mikä on muille esimerkillinen. Niin Martin Luther King tai Mark Zuckerberg tai Richard Branson tai kuka suurmies tahansa. Ja koska mediassa on aina se, että se on ihan portinvartijat. Eli toimittajat, eli sä sanot jotain ja ne ottaa sun sanomiset. Ja sitten ne päättää sen, että mitä ihmiset haluaisi kuulla tai mitä voidaan antaa ihmisten kuulla. Eli suomeksi sanottuna ne sensuroi sinua, niin kuin Popkult mulle teki. Ja sen takia mun mielestä, jos on voimakkaat näkemykset, voimakkaat tavoitteet, niin sen takia pitää olla oma kamera, jotta sen oman näkemyksen, joka ajaa niitä tavoitteita kohti, tulee just sellaisessa muodossa kuin haluaa. Ja se kaikki tekijänoikeuden materiaali jää omaa hallintaa, jota voi muokata omiin tarkoitusperinsä niin paljon kuin sielu sietää. Ja tätäkään ei oikein, koko ajan niin kuin nuorten unelma-ammatti on julkis, mutta koskaan ei niin kuin puhuta, että mitä se vaatii. Niin kuin mä olisin päässyt sinkkuäidille sulhaan sen toiseen kauteen, niin sen on liian järjetön sopimus. Olisin mä päässyt moneen muuhunkin TV-ohjelmaan, moneen on mennyt. Ja mutta sinkkuäidille sulhaan sen kakkoskaudella olisin päässyt, mutta sopimus oli niin tolkuton, että mä en ole saanut kritisoida ohjelmaa enkä tuotantoyhtiötä. Siitä olisi tullut 25 tonnin sanktio, mikä on mun mielestä siis sananvapauden rajoittamista, että toiset ihmiset alkaa sanelemaan sulle, mitä sä saat sanoa. Joo. Ja sit siinä oli just se, että mitä liikediilejä ei olisi voinut tehdä ilman niiden hyväksyntää, ja ne olisi ottanut jokaisesta sopimuksesta oman provikkansa. Ja ne olisi päättänyt sen, kuinka paljon mä saan ruutuaikaa. Eli mun vuosi olisi mennyt periaatteessa täysin sen tuotantoyhtiön omistukseen ehkä minuutin takia. Niin ei sellaisia sopimuksia kannata tehdä. Ja just näin sitten mun mielestä just nuorisolle pitäisi puhua, jotka haluaa julkisuuteen enemmän niistä sopimuksista. Mitä ne vaatii, kuinka paljon ne rajoittaa omaa elämää ja niin poispäin. Jos joku haluaa mennä julkisuuteen, niin mun puolesta menköön, mutta pitää tietää, että mitä sä joudut allekirjoittamaan, koska tänä päivänä on silleen, että mäkin on tainnut vähän osaltani vaikuttaa siihen, koska mä nyt puhun sinkkuäidille sulhasen kakkoskaudesta tähän sävyyn, että kun aletaan puhumaan tuotantoyhtiössä, että tuutko sä TV-ohjelmaan, niin sun pitää allekirjoittaa heti vaitiolosopimus. Ja sen jälkeen, jos sä menet ohjelmaan, niin uusi vaitiolosopimus. Eli siis media ja tuotantoyhtiöt ja TV-kanavat ja ohjelmat ei halua kertoa, kuinka paljon ne vaatii sulta, jos sä pääset ohjelmaan. Ja ne on aika kovia ne sopimukset, että nämä Idols ja The Voice of Finland -tähden, ne joutuu antaa aika isot provikat ja ne on aika niin kuin toiset ihmiset sanelee, mitä voit tehdä ja mitä et voi tehdä. Ja jos sä siitä huolimatta lähdet siihen peliin mukaan, niin mikä siinä, mutta sun täytyy tietää, mitä siellä on. Eli mun mielestä media ei ihan pelaa reilua peliä niiden ihmisten suhteen, jotka haluaa mediaa. Tai sanoin väärin. Media ei siis pelaa mun mielestä ihan puhtain motiivein niiden ihmisten kanssa, jotka haluaa julkisuutta ja näkyvyyttä. Ja niitä ihmisiä tässä ajassa on jo paljon. Ja mitäs mä vielä laittaisin? Mutta joo, siihen Renderspotin. Kun puhuttiin tästä julkisuudesta sun muuta, niin Renderspotting on mun mielestä se kaunis esimerkki, joka meni toisinpäin. Eli 2003-2004 niin narkkarit kuvasi toisiaan. Ja sitten se saatiin ison tuotantoyhtiön kautta ehkä Suomen paras dokumentti. Että kun sulla on liikkuvan kuvan materiaali tai sulla on materiaalia paljon, niin siitä voi tulla kirja tai elokuva. Että kannattaa tallentaa omaa elämää paljon. Ja myös sekin, että jos ei halua tehdä kirjaa tai elokuvaa, niin siinä on myös se, että kun tallentaa sitä materiaalia paljon, niin esimerkiksi tämä videopäiväkirja Neessä, videopäiväkirja purkaa sun mieltä ja siitä jää kumminkin jälki niin kuin tuleville sukupolville ja voi niin kuin myöhemmin katsoa, että ai tollasta oli ennen. Et kun sä tallennat omaa elämää, niin siitä jää tavallaan muisto, koska ihmisen mieli on sellainen, että jos sä lähdet muistelemaan asioita niin kuin muutaman kuukaudenkin takaa, niin sun mieli vääristää ne asiat.
Mutta sitten kun sulla on videokameran kuvaa tai kirjoitus tai näin, niin sulla on tallenne. Eli sä jätät jälkes yhteiskuntaa. Koska niin kuin just sanoin, niin nämä kouluampujat ja tämä suomalaisen miehen yksi väkivalta johtuu siitä, että se haluaa näkyvyyttä ja se haluaa huomioa teoilleen. Niin mun mielestä jos kerran haluaa huomioa teolle, niin mäkin haluan huomiota teolle. Tässä mä olen. Mutta en aiheuta kelleen mitään pahaa, että hommaa vaan sen videokameran ja tulee kirkon eteen, höppisee omiin juttuun ja sit käyttää harkintaa, mitä laittaa nettiin ja mitä ei, tai opettelee editoimaan, että tekee itsestään dokumentti, niin kuin mä yritän tehdä. Että näkyvyyttähän tänä päivänä saa, mutta kuinka paljon ja millaista se on, niin se on aina vähän kyseenalaista. Mutta en nyt tuomitse julkisuutta täysin, mutta että mun mielestä on tärkeämpää, että tuntee itsensä ja tavoitteensa ja rakentaa sen julkisuuden niin kuin sen takia, mitä haluaa elämänsä. Niin kuin mä haluan perustaa firman, josta tulisi merkittävä kirjojen kustantama, TV-ohjelmien tuottaja, elokuvien tuottaja, pelejä, tapahtumia. Eli mä haluan rakentaa viihdeyhtiön. Mä koitan rakentaa sen nyt sillä lailla, että ensin kirjoitan itse kirjoja, kustannan ja jakelen niitä omin ehdoin. Ja koitan löytää omalle materiaali omin ehdoin ne ihmiset, jotka on siitä kiinnostuneita. Tää on helvetin raskas prosessi, helvetin raskas tie, mutta kaikki niin kun hallinta on mun käsissä, se on mulle tärkeetä. Niin kuin mä oon sanonut, että suomalainen mies on menettänyt hallinnan omaa elämää ja siitä tää väkivalta, ahdistus ja masennus johtuu. Niin nämä on yksinkertaisia keinoja saada se hallinta takaisin.